Tervetuloa katsomaan Häme-aterioiden ateriatilausta, miten se tehdään. Eli ensimmäisenä mennään tuonne meidän kotisivuille hameateriat.fi, eli ilman ääkkösiä kirjoitettuna, ja sitten kun pääsee sinne kotisivulle, niin siellä aukeaa tämän näköinen sivu auki, ja täältä etusivulta löytyy jo heti seuraavan viikon toimituksen ruuat, mutta me mennään nyt tuonne ateriakauppaan. Eli täältä ylhäältä ottaa valikosta ateriakauppa ja tuosta ateriakauppaa klikkaa, niin sieltä löytyy meidän ruokakauppa, mistä löytyy aina seuraavan toimituksen ja seuraavien toimituksien ruuat. Ne menee aina järjestyksessä, eli tässä ensimmäisenä näkyy aina ne ruuat, mitkä on tulossa seuraavana keskiviikkona. Ja tilausajathan menee sillä tavalla, että perjantaina voi tilata kaikkia ruokia aina seuraavan viikon keskiviikon tilaukseen, ja sunnuntaihin asti on vielä auki nuo perusruuat, eli herkkuruokia ei enää saa silloin viikonloppuna tilattua. Ja nyt lähdetään tilaamaan tuosta, niin tuolla näkyy, että toimitus on keskiviikkona 15.4. ja viimeinen käyttöpäivä on sitten sunnuntaina. Ja siellä on tosiaan kinkkukiusaus ja salaattijuusto, punajuuret ja mustaherukkakiisseli, ja sehän kuulostaa oikein hyvältä, niin napataan yksi kappale siitä tuonne ostoskoriin, eli se on nyt siellä tallessa. Tuolla näkyy ykkönen ja tänne sivuun tulee ostoskori. Jos haluatte sitä tuotetta 2 kappaletta tai enemmän, näitä saa tilata niin monta kuin haluaa, niin täältä vaan sitten laittaa määräksi. Eli mä laitan sinne nyt 2 kappaletta määräksi ja sitten painaa tuolta nuolesta ostoskorin takaisin sivuun. Sitten otetaan tuosta toinen ruoka, lapinukon keitto. Se kuulostaa kanssa tosi hyvältä ja se tulee kanssa tuonne ostoskoriin ja täällä näkyy, että sitä on 1 kappale siellä ostoskorissa. Nyt täällä näkyy summat ja muut. Toimitus näkyy vielä maksuton, se johtuu siitä, että se olettaa, että se tullaan noutamaan meiltä, että se toimitushinta tulee sinne sitten vähän myöhemmin ja mä näytän kohta missä se tulee. Nyt meillä on siellä ruuat ja mä en nyt ensi viikon keskiviikolle muuta ruokaa otan, niin mä lähden nyt katsomaan, mutta mä tarviin yhden pienen lisätuotteen tuolta, niin mä otan, täällä on meillä tämmönen pieni arkikori, pieni lisäkauppa ateriapalvelun rinnalle, ja täältä pääsee linkistä suoraan ostoksille, niin jos tarvii jotain pientä tuotetta, vessapaperia, talouspaperia, käsisaippua, maitoa, piimää, leipää, vähän keksiä, kahvipullaa, niin täältä löytyy semmoinen pieni valikoima, ja nämä on tämmöisiä meidän suosituimpia tuotteita kauppakassipalvelusta, ja nämä tulee ilman toimitusmaksua, kun on yksikin ateria tuolla korissa, eli tuolta sitten vaan tuotekoriin, ja mä tarvin nyt mansikkahilloa. Meillä on puuro aina aamulla, ja mansikkahillo on loppu, niin se on nyt se tuote, minkä minä tuolta nappasen lisäksi. Se tuli tuonne koriin 4,45 €, ja siitä ei tule mitään toimituskuluja, eli se tulee sitten vaan aterioiden mukana silloin keskiviikkona samalla toimituksella kuski tuo. Ja sen jälkeen mä jatkan tuosta kassalle, eli nyt mulla on kaikki tarvittavat siellä korissa ja mennään kassalle. Ja kassahan on hyvin yksinkertainen, mutta tässä on yksi kompastuskivi. Eli täällä nyt näkyy tämä, että postinumeroalueesi ei kuulu vielä toimitusalueeseemme. Ja se johtuu siitä, että sitä postinumeroaluetta ei ole syötetty. Eli nyt kun lähtee syöttämään tänne nimen, siellä on minun nimi, pistetään tuosta meidän yrityksen osoite, tuohon laitetaan tuommoinen kuviteltu ovikoodi, se on 000. Postitoimipaikka meillä on Riihimäki ja postinumero on 11710. Noin. Ja puhelinnumero on kanssa pakollinen ja sähköposti on pakollinen. Ja nyt se ei vieläkään poistunut tuolta, kun täällä on tämmöinen täppä, että toimitus eri osoitteeseen. Mutta mä otan tuon täpän pois tuosta, niin nyt se päivittää sen. Ja jos se postinumeroalue kuuluu tuohon meidän toimitusalueeseen, niin sen jälkeen tuonne tulee kiinteä toimituskulu ja 5,50 €. Ja jos haluaa sen toimituksen eri osoitteeseen, tilaaja ja toimituspaikka on eri, niin sitten vaan laittaa sen oikean toimitusosoitteen tuonne, eli sinnehän voi sitten laittaa ja sekin muuttaa tuon sitten oikeaksi. Tuossa on tuommoinen täppä, että jos haluaa rekisteröityä meidän verkkokauppaan, niin sitten se onnistuu ihan painamalla tuosta, niin se sähköposti rekisteröityy tuonne asiakkaaksi, sieltä näkee meidän tilaukset. Ja nyt siellä on kaikki kunnossa, siellä on 2 perusateriaa, kinkkukiusausta, siellä on lapinukon keitto, siellä on mansikkahillo, summa, toimituskulu ja kokonaissumma. Täältä pääsee maksamaan, jos haluaa maksaa heti
Täältä voi maksaa verkkopankilla. Täällä on yleisimmät verkkopankit. Ja sitten täältä löytyy mobiilimaksutavat, jos on kännykässä mobiilepeitä tai siirtoa, tai jos on Applen tai Androidin puhelin ja käyttää Google Paytä tai Apple Paytä, niin ne onnistuu täältä näppärästi. Kortillakin voi maksaa, jos haluaa näppäillä korttikoodit erikseen, niin Visa ja Mastercard onnistuu. Ja se on silloin aina heti maksettu, ja sitten kuski vaan tuo seuraavana keskiviikkona ruuat. Sitten jos haluaa avata meille laskutusasiakkuuden, siitä täytyy olla meille yhteydessä. Tuolla on lomake, millä se voi täyttää kotisivuilla. Tai sitten olla asiakaspalvelu yhteydessä, niin kerran kun sen avaa, niin sitten sen jälkeen aina kaikki tulee laskulla ja ne tulee aina kerran kuukaudessa. Tosi kätevä tapa, jos tilaa jatkuvasti, niin ei tarvitse murehtia sitä. Ja laskun saa aina e-laskuna tai suoramaksuna. Eli jos haluaa tosiaan päästä helpolla, niin laskutus on myös helppo, mutta se pitää avata meiltä asiakaspalvelusta, eli jos ei sitä ole avattu erikseen eikä ole mitään yhteydenottoa otettu, niin sitten me yritetään ottaa teihin päin yhteyttä, mutta jos ei sekään onnistu, niin sitten me ei voida toimittaa niitä ostoksia. Sitten on maksu toimittaessa, pankki tai luottokortti, se on helppo. Sieltä me tullaan maksupäätteen kanssa teille kotiin silloin keskiviikkona ja napataan sillä suoraan kortilta se summa, mikä tuolla verkkokaupassakin lukee. Ei tule lisäkuluja ja varsinkin jos haluaa kokeilla palvelua, niin tämähän on myös todella näppärä. Ja ei siinä mitään, mä otan nyt maksu toimittaessa pankki tai luottokortti, koska se on mun helppo näyttää tästä. Ei tarvi verkkopankissa maksaa, mutta nuo verkkopankit on myös helppoja, ne on kotimaisen Paytrailin hoitamia, eli varmasti luotettavia ja varmasti luotettava maksaa sitä kautta. Sitten täällä on tämmöinen täppä, että olen lukenut sivuston tilaus- ja sopimusehdot. Tuosta linkistä pääsee, kun painaa, niin pääsee lukemaan ne. Minä olen sen verran monta kertaa lukenut, en nyt lue enkä rupea tässä niitä näyttämään, ne voi aina muuttua, mutta lukekaa aina mielellään sopimusehdot ennen kuin hyväksytte. Tuosta sitten vielä, jos haluaa, niin painaa se uutiskirjeen tilaukseen, eli meillä aina kerran kuukaudessa noin tulee uutiskirje ja siellä on aina poikkeuksia, uutuuksia, kaikkea mitä nyt ikinä voikaan olla ja kannattaa tilata, ei lähetetä mitään hirveätä määrää viestiä, eli se on ihan kätevä. Nyt meillä on kaikki kunnossa, ei mitään muuta kuin täällä on ateriat, täällä on osoitteet, täällä on toimitukset, sitten vaan lähetetään tilaus. Tuosta noin. Ja se lähtee matkaa hetken aikaa miettii. Teille tulee sitten sähköpostiin siitä tilausvahvistus siitä tilauksesta. Eli saatte sähköpostiin vahvistuksen, että se on tullut. Mutta joskus voi roskapostisuodatus tehdä tepposet, niin jos tulee tämäkin ikkuna, niin se on myös vahvistus siitä, että se on mennyt perille. Ja tämän voi vaikka sitten halutessaan tulostaa tai ottaa kännykällä kuvan tästä tai muuta, että jos tuntuu, että se sähköposti ei tulekaan jostain syystä perille. Joidenkin osoitteiden kanssa on ollut siinä vähän ongelmia. Se ei oikeastaan ole meistä riippuvainen, niin me ei siihen pystytä hirveästi vaikuttamaan. Nyt tilaus on kunnossa. Jos ei ole mitään ihmeellistä, niin se on siinä. Mutta jos tuntuu siltä, että haluatte olla yhteydessä, niin täältä sivun alalaidasta löytyy meidän yhteystiedot. Arkisina puhelinpalvelu, täällä on sähköpostiosoite ja lisää yhteystietoja löytyy täältä yhteystiedot kohdasta, kun painaa täältä ylävalikosta. Niin täältä löytyy myös sitten meidän alueelliset numerot ja WhatsApp-numerot, eli täältä löytyy minun WhatsApp-numero. Siihen voi aina laittaa WhatsAppia ja täältä löytyy myös sitten meidän Hämeenlinnan ateriakuljettaja ja sitten Uudenmaan ateriakuljettajan numerot. Ja kaikkiin voi laittaa viestiä, ja jos menee väärään paikkaan, ei haittaa mitään, me sitten välitellään toisillemme niitä. Et ei ole vakavaa. Ja tosiaan, aina kun soittaa meille puhelimitse, niin kannattaa soittaa tuohon 010 numeroon, niin silloin kaikkein varmiten saa vastauksen. Että jos vaikka haluaisi soittaa suoraan minulle, niin se ei välttämättä ole minulla se puhelin sillä hetkellä silleen tavoitettavissa, niin soittakaa tuohon asiakaspalvelun numeroon, niin siitä saa kiinni. Jos ei ole mitään ihan hirveän kiireellistä, niin täältä voi myös laittaa palautetta meidän kotisivun tai viestiä täältä kotisivujen kautta. Eli täältä vaan lähetä viestiä, vaikka kysymyksen, että mihin aikaan ruuat on tulossa, niin me vastaillaan kyllä sitten. Eli keskiviikkoisin nuo ateriatoimitukset aina ja keskiviikkona aina tiettyyn kellonaikaan, ja se kellonaika on suurin piirtein sama joka viikko. Ensimmäisellä viikolla se toki on sitten se tavallaan sen rytmin mukainen kellonaika, ja tosiaan sen kellonaika-arvion pystyy kysymään meiltä asiakaspalvelusta sitten tilauksen jälkeen, kun on tehnyt tilauksen, niin tietää suurin piirtein mihin aikaan meitä odottelee. Siinäpä kaikki. Näillä eväillä näin helposti tilauksen tekeminen onnistuu, ja
Ja minä sain kinkkukiusausta ja lapinukon keittoon, niin mitäs pistetään teille tulemaan tuolta meidän verkkokaupasta?